Niin, siinä vaan kävi, että sähköautolla tultiin ensimmäisenä perille. Mökki on siinä. Dieselimiehet jäi sinne vielä jonnekin kytemään. Kyllä kohta vaan pitäisi tulla siltä perästä. Ylivoimaisesti nopein tapaa tulla Lappiin. Ei perinnyt lentokone eikä diiseli tälle. Nythän meidän täytyy tässä vielä kyllä on juhlan kunniaksi. On ollut siellä viilentymässä nyt aika monen kilometrin ajan nämä. Onko nämä niinku mistä kotoisin tämmöset? No mitäs Kalevi nyt ensimmäistä kertaa sähköautolla, niin miten tää nyt meni sun mielestä? Aivan käsittämätön suoritus. Jos ajatellaan millä voimalla. Kato nyt, sieltä tankki auki vaan. Otas näitä. Oli kyllä. Kiho lonkereita tässä, niin nää on helppoa kun tää osaa. Se on vaan taitolaji tää sähköautolla, ei sille muuta voi. Osa ruokarytmi säilyy kohdallaan ja... Mutta odoteltiinko oikeesti, montako minuuttia tuli ylimääräistä sähköauton takia? Ei yhtään. No ei, siinä paitsi oli... Käyttäjähäiriö oli jossain, mutta... Pieni sähellys siinä latauksessa, mutta jos sitä ei ole sähelletty, niin ei just tarvinnut yhtään itse ottaa tätä. Ihan turhaa olisi sen dieselipemari hakenut. Ihan turhaa. No niin. Jaksataanko takaisinpäin vielä kuvata, mutta... Täällä ollaan kotia, en tiedä päästäänkö, mutta perille päästiin. No hyvä. Eikö sulki tavoite, että päästään Lappiin? Niin, ei me puhuttu takaisin tunnelmista. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.